Suomen top 5 tubettajat Tang HL 18 pelissä vuonna 2017. Onnipi piski, XD ei vaan. Numerolla 5 Suomen parhaat Tang HL 18 tubettajat vuonna 2017 on Hyppynaru Akahyppis. Perusteet seuraavat kohta. Hyppis on tehnyt 146 videota YouTube-järjestelmään. Hänellä on reipas 2 tilaajaa, siis 2000 tilaajaa, ja videoita on katsottu yli 340 000 kertaa. Hyppis on 18 vuotta. Erinäinen määrä paketteja olla, niin käydään vähän availemassa niitä. Hän on kotoisin Hiirimäeltä, siis Riihimäeltä. Päivä, peli julkaistaan vasta 15. päivä niin kuin normiversio, mutta ne, jotka osti nämä tämmöisen erikoisversion, niin pääsee 3 päivää. Hyppiksen hyviä puolia on kirosanojen välttäminen ja hänen reipas otteensa NHL-pelien huonoina puolina. Näemme hänen hieman epäselvän Sannin ulos Sannin Annin. Hyppisaka Hyppynaru antaa paljon tasoitusta NHL 18 pelissä, koska hän näyttää pelaavan NHL 18 peliä rattiohjaimella. Suosittelemme Hyppikselle PlayStation 4 langatonta ohjainta. Hyppiksellä on myös hyviä elämänohjaita. No hei, jehon. Hyppis nyt rauhoitu, saatana. Hei. Ekman Larssoni nyt te kuule. Ei perhana, oo hyvä kvikki. Nyt on Raatit hyvä pitää, pitää hyppistä hyvästä työstä. Ja toivoo hänen se jatkavan tubettamista hamaan ja tulevaisuuteen. Sitten vaan purkua. Toimitamme Hyppikselle palkinnon 5 ja on hyvä sijoitus kilpailussa. Kyllä, se oli siinä. Oli aikamoinen peli, 6-5 voitin sitten loppujen lopuksi. Kiitos, että katsoit toi videon, on videon, katsoit siis videon. Muotoa ja tuntuu.